Moikka, mä oon Emma Leppävirralta ja mun yrityksen nimi on Pikkuketun leipomo. Mä oon pienestä asti tykännyt leipoa ja 3 vuotta sitten mun äiti antoi mulle idean, että mä voisin alkaa 4H-yrittäjäksi. Mieleenpainuvimmat hetket mun yrittäjyydessä on ensimmäiset tilaukset ja pop-up-kahvilat, joita mä pidän Konnuslahdessa. Mä tykkään leipoa laidasta laitaa vähän kaikenlaisia leivonnaisia, mutta lemppareita on just kaikki makeet, kakut sun muut, joita pystyy luovasti koristelemaan eri tavoilla. Yrittäjyydessä mä tykkään siitä, että mä saan tehdä asioita, jotka tekee mut iloiseksi ja oppia uutta ja nähdä oman kehitykseni. Ideoita ja inspiraatioita leivonnaisiin saan yleensä somesta ja perheenjäseniltäni. Positiiviset palautteet innostaa mua jatkamaan ja kehittämään mun yritystä. Uskalla luottaa itseesi ja tehdä sitä, mistä tykkäät. Moikka!